kerro meille, miten roller derby tuli Tampereelle. No siis roller derby tuli niin kuin Hortiisian kautta, yksi meidän pelaajista, joka niin kuin perusti sen niin sanotusti. Ja sitten siihen tuli mun mielestä vaan, niin kuin, että siihen tuli vaan porukkaa lisää, että se on niin kuin ihan tyttöjen omasta aloitteesta tullut 2009. Montako teitä on tällä hetkellä mukana tässä toiminnassa? Mitä mä uskallisin sanoa? No meitä on, nyt justiin tuli uusia pelaajia, että olisiko meitä joku semmoinen 30-40 jopa. Koska itse lähdit mukaan ja mikä sua innosti tähän lajiin? No mä lähdin siihen 2010 syksyllä. Ja mä oon vähän tykännyt semmoisista kontaktilajeista ja rullaluistelu on niin kuin koko niin kuin teiniästä lähtien silleen, että sitten mä vaan ajattelin, että no nyt voi yhdistää kaksi lajia, että kontaktia ja rullaluistelu on mikä se mukavampaa sitten. Kerros vähän lisää tästä kontaktista, kun me tässä pähkäiltiin, että minkä verran tässä saa ottaa kontaktia, mitä se tapahtuu. Ja tässähän on jäähyjä myös, eikö niin? Ja kuinka pitkään kestää jäähyjä? Näin. No tässähän on, niin kuin näkyy, niin siis luistellaan ja siinä kontaktia otetaan niin kuin, tavallaan niin kuin taklaamalla. Siis ihan yritetään saada toinen pois kentältä niin sanotusti, että se on niin kuin se pelin ideakin tässä vähän, että tässä puolustetaan ja hyökätään samaan aikaan. Niitä jäähyjä tulee silleen aina, että minuutti kerrallaan, mutta se on sitten niin kuin isompi jäähy, mutta aluksi tulee pienempiä jäähyjä, mutta jos niitä kertyy liikaa, niin sitten joutuu tavallaan jäähypenkille. Miten saa ottaa kontaktia ja miten ei saa ottaa? No se pitäisi melkein näyttää. Siinä on semmoiset tietyt alueet, mitkä niin kuin saa, eli siis tämä on niin kuin sitä kontaktialuetta, mutta sitten missään tapauksessa niin kuin mitkä ei saa olla, niin on pää ja polvet ja siitä niin kuin alaspäin, että se on se tietty alue, mihinkä saa niin kuin taklata. Tarkoittaako taklaus sitä, että taklataan kroppalla, saako käyttää käsiä tai jalkoja? Se ei saa käyttää nimenomaan, että se pitää niin kuin olla, että kädet pitää olla koko ajan tälleen niin kuin hyvin niin kuin vartalon myötäisesti, että niillä ei saa lähteä huitomaan, että siitä tulee kanssa sitten jäähyä. No jalat on kanssa sitten, että taklataan niin kuin tällä osalla, eli niin kuin nämä on niin kuin ne alueet, millä saa taklata. Mites tapahtuuko tässä loukkaantumisia? Pientä mustelmaa varmaan tulee. No mustelmia tulee ja niitä niin kuin tosissaan siis ihan, se on ihan normaalia, että niitä tulee. Että tämä on kuitenkin kontaktilaji ja meillä on tietysti on nämä varusteet, mitkä niin kuin sitten suojaa pahimmilta, mutta tämä on kyllä, tässä tulee pieniä mustelmia, mutta se ei ketään haittaa. Ne on yleensä ylpeitä niistä, että tietää, että on tehnyt jotain. No yksi puoli tätä lajia on tämä pukeutuminen, eiks vaan? Halutaan olla näyttäviä ja sillä lailla omaleimaisia. Ja onko teillä myös tämmöiset, niin kuin, miten mä sanoisin, pelaajanimet? Joo, kaikillahan meillä on omat pelaajanimet. Että, no munhan nimi on Evil Cat von Rollaholic. Ja no se tulee vielä sieltä pelaajanimestä. Et mähän vasta puoli vuotta sitten siirryin tuomariksi. Mutta kaikilla on omat nimet ja se tavallaan tuo tavallaan heidän persoonallisuutta sitten esiin. Ja sekin tietysti meitä yhdistää, kun me saadaan kaikki justiin pukeutua sillä omalla tavalla. Että ei ole mitään yhtä tiettyä niin kuin tavallaan urheiluasua, että kaikki voi niin kuin tuoda omaa persoonaa esiin tässä lajissa. No mä aloitin syksyllä, olikohan se lokakuussa, kun meillä alkoi alkeiskurssi, niin mä tulin silloin mukaan. No onks tää homma vastannut sun odotuksia? No on ja paljon enemmänkin. Että tää on ollut just sitä, mitä mä oon odottanut ja tosiaan mä oon aivan tosi innostunut tästä lajista. No mikä tässä on parasta? No tää kova fyysisyys, mikä tässä lajissa on. Eli tässä saa todella kehittää kuntoa ja sit se, että tää on niinku monipuolinen laji, että tässä on niinku erityyppisiä taitoja, mitä tarvitsee, että nopeutta, voimaa, strategian tajua. Mä tykkään siitä, että tässä on paljon juttuja, mitä voi itsessä kehittää. No onko tää, joku tuossa mainitsi, että se kontakti on hyvä, että saa vähän ottaa kontaktia, onko se hyvä juttu? No se oli mulle yllätys, että mä tykkäsin siitä niin paljon, että mä en ole koskaan mitään tämän tyyppistä harrastanut aikaisemmin, siis tämmöistä mitään kontaktilajia, että
kyllä se on, niin kuin, se on tosi mielekästä ja se on kiva olla osa joukkuetta. Oletteko te käynyt pelaamassa muualla muita joukkueita vastaan? Joo, no kyllä tästä joukkueesta osa on käynyt. Et mä en ole suorittanut vielä minimum skills testiä, joka sitten oikeuttaa sen, että pääsee pelaamaan. Kerros vähän, mitä siinä testissä testataan. No se on sellainen tarkasti määritelty setti taitoja, mitkä pitää osata. Et siinä on, niinku, siinä on niinku kun kestävyyttä, katsotaan, että kuinka hyvin tota, niin tietyssä ajassa pystyykö tietyn määrän kerroksia luistelemaan. Ja sitten siinä tehdään erilaisia jarrutuksia ja kaatumisia ja sen tyyppisiä juttuja. No, mikä sulla on käsitys tällä hetkellä, että kuinka valmis sä oot suorittamaan testi? No, sanotaan niin, että mä ootan sitä, että mä pääsen suorittamaan sen. Ja siihen liittyy tämmöinen teoriaosuus vielä, mistä täytyy tietää sitten niin kuin pelin kulusta paljon. Että tota, niin siihen pitäisi vielä vähän petrata ainakin. No, mikä sua tässä viehättää tässä kontaktin ottamisessa? No, se on varmaan semmoinen, että kuitenkin tavallaan tämä on semmoista niin kuin järkevää energian purkausta niin sanotusti, että kuitenkin tämä on ihan niin kuin sallittua ja kaikille tulee niin kuin hyvä mieli tästä ja saa tehdä vähän jotain erilaista. Vähän niin kuin terapiaa voisi sanoa. Ei mene välit kuitenkaan, jos tulee vähän enemmän otettua kontaktia. Ei, että tota, kuitenkin kaikki tietää, että mikä tässä niin kuin lajissa on kyse. Että. Mutta itseään mulla on tämä raitapaita päällä, että mä oon nyt toiminut tuomarina enemmänkin, että mulla oli semmoinen terveydellinen syy, että mä en pystynyt ottamaan niin paljon kontaktia ja sitten mä löysin tämmöisen kiertotien, että tätä pystyy myös harrastamaan, niin kun, jos ei niin tuosta kontaktista tykkää, että itse asiassa me tarvittaisikin niin kun tuomareita lisää tänne meidän joukkueeseen. Montas tuomaria tässä on ja mitä tuomarit tekee? Tällä hetkellä meitä on nyt 3 tuomaria tässä Tampere Rolling Housessa, mutta yhdessä pelissä voi olla kaiken kaikkiaan 7 tuomaria. Ja kun tämä on kontaktilaji, niin ne koko ajan valvoo, että mitä pelaajat tekee. Niitä pitää olla kuitenkin joka puolella katsomassa, että peli on siistiä. Miten sä kuvailisit itse tämän lajin pelaajana? No, sanotaanko, että tykkään pelata sekä blokkerina että jammerina ja yritän aina tehdä parhaani ja täysiä. Että semmoinen annan kaikkeni, niin sanotaanko semmoinen pelaaja. Ja yritän myös sitä tiimihenkeä pitää sitten yllä ja tsempata kaikki. No, huomio kiinnitty siihen, että sä luistelet aika lujaa. Onko sä harrastanut pitkään luistelua? No, silloin kun tämän lajin aloitin, niin silloin alettiin luistelemaan. Eli elokuussa 2009 on perustettu tämä meidän liiga. Että treenattu on? Treenattu on, joo. Mitäs tämä laji sulle antaa? No, se antaa aika paljon, että se on aika iso osa elämää. Että silloin kun ei ole kentällä, niin silloin puhutaan kaikkea muuta tämän harrastuksen niin kuin tiimoilta, että järjestellään kaikenlaisia juttuja. Ja ootteko te kaikki Tampereelta vai tota, mistä päin olette tullut? Itse asiassa varmaan tuosta lähiseudulta on myös Lempäälästä ja onko Toijalasta vai Akaalta. Jostakin tuossa Tampereen lähistöltä on myös porukka, mutta suurin osa on kyllä Tampereelta. Mutta että mistä sitten lähtöisin on Tampereelle tullut, niin sitten on aika kirjavaa sakkia kyllä. Montas joukkuetta Suomessa tällä hetkellä harrastaa tätä ja onko teillä kilpasarja tai millä tavalla te otatte yhteen? Mitähän mä osaisin taas tohon sanoa, just että no, yli 10 joukkuetta on jo niin kuin Suomessa, että niitä koko ajan tulee vaan lisää, ettei oikein meinaa pysyä edes perässä, että miten niitä tulee, koska tää on innoittanut monia ja tää on mun mielestä kasvanut hirveästi nyt tässä ihan parissa vuodessa tää laji. No, mitä sä sanoisit näistä harrastajista, näistä sun entisistä kilpakumppaneista ja nykyisistä valvottavista, niin onko tässä joku, mikä teitä tämän lajin harrastajia yhdistää? Haluatteko te kaikki ottaa kontaktia? No, meitä yhdistää just nimenomaan tässä myöskin, että just tämä on todella hyvää liikuntaa, että tässä niin kun saa justiin niin kun sitä kestävyyttä ja sitten justiin niin kun pääsee niin kun tavallaan arjesta pois ja
no sitten tietysti ollaan aika reväkkäviä persoonia silleen, että sekin kanssa vähän yhdistää tietysti. Me ollaan niin kuin semmoista yhtä suurta perhettä, voisi sanoa näin, että kaikki on kyllä hyviä tyyppejä. Ja... jos tulee tämä jollakin tavalla ero porukasta, kuka sä oot? Niin, joo. Kerro, miten sä päädyit tähän porukkaan? Sä jotenkin tosiaan poikkeat joukosta. Joo, ihan pikkasen poikkeen. Mä olin katsomassa kaveripelastua Suomi-Ruotsi-ottelua Helsingissä ja sen kautta sitten innostuin tähän peliin tai lajiin, mikä nyt sitten onkaan. Kyselin täältä, että onko täällä tämmöistä Tampereen suunnalla ja sain tietoa, että täällä olisi ja kyselin, että millaista toimintaa on ja olisiko mahdollisuutta päästä tuomariksi tai jotain muuta tekemään. Koska sä aloitit tämän homman? Marraskuussa mä aloitin tämän toiminnan. Hyvinkin tuore tapaus vielä, mutta luistimet on jo aika hyvin hanskassa. Miten sä oot harrastanut aikaisemmin? Ihan sekaurheilua. Siis ei ole mitään semmoista säännöllistä, mitä mä olisin harrastanut. Mutta rullaluistelu olen ihan nuoresta asti. Se auttaa paljon kanssa. No mitäs tää laji tähän mennessä niin on sun mielestä tuntunut? Todella mielenkiinnosta. Paljon sääntöjä. Tarvitsisi opetella aika paljon lisää, tuomari varsinkin. Tarvitsisi opetella ja opetella ja opetella. Kyllä ne sieltä pikkuhiljaa tulee. Nyt meillä tällä hetkellä on viikko-kaksi kertaa viikossa reenejä. Että täällä on tosissaan tää ihan perus. Eli meidän luistelutaitoa kehitetään koko ajan. Ja sitten kun luistelutaito on kehittynyt, niin sitten vasta niinku ruvetaan enempi sitä niinku hittaamista, eli sitä taklaamista. Onko tämä semmoinen tyypillinen paikka, missä jos teillä on vaikka peli, niin onko tämä tyypillinen alus tai tyypillinen paikka, missä tätä harrastetaan? Joo, siis sitä voi just tämmöisessä salissa, niin kun, mutta tietysti just, että siinä on tietty, niin kun, että kuinka iso se rata saa olla, mutta siihenkin pystyy sitten tekemään erilaisia variaatioita, mutta periaatteessa pystyy ihan tämmöisen, tämä on niin kuin flat track nimellä. Nimenomaan mitä me tätä niin kuin harrastetaan. Et sitten on olemassa semmoinen vielä kalteva, mikä on enempi niin kuin jenkeissä sitten. Miten hyvin nuo luistimet pitää tämmöisellä lakatulla parketilla? Kyllä ne pysyy ihan hyvin, kun osaa jarruttaa. Onhan näissäkin just noita renkaita erilaisia, mitä voi. Ja erilaisia alustalle erilaiset renkaat. Mutta kyllä niitä oppii hallitsemaan sitten, mitä enempi luistelee. No lehtijutun perusteella mä tiesin, että Tampereella harrastetaan, niin kuin sain tietää. Että. Ja sitten mä nyt on aina jotain joukkuelajia halunnut harrastaa ja ei ole aikaisemmin mitään päässyt harrastamaan, niin nyt löytyi tää, niin tää oli tosi hyvä juttu. Niin, sä vedit äsken treenit tuossa. Miten teidän treenit meni ja mitä te teitte? Ihan hyvin ne kai meni, pitäisi kysyä Noelta. Mutta me tehtiin, mitäs me nyt tehtiin, harjoiteltiin blokkaamista tiiviissä porukassa, eli vastustajan jammerin estämistä ja sitten vähän nopeutta ja sitten meillä oli myös agility-harjoitus, eli ihan ketteryyttä sitten luistimilla. Porukka oli myös jossain vaiheessa sidottuna toisiinsa kiinni. Mistä siinä oli kysymys? No se oli tällainen vähän leikkimielinen niin kuin tiimihengen nostatus. Harjoitus. Eli siinä on tarkoitettu porukkaan tiiviisti kesken, niiden on pakko keskustella keskenään, että ne pääsee sinne haluttuun kohteeseen yhdessä. Mun mielestä me ollaan tullut aika hyvin, niin kuin tuon Helsinkihän tämän on niin kuin aloittanut, mutta aika kovaa vauhtia ollaan niin kuin kehitytty, että meidänkin jälkeen on tullut paljon uusia. Että ehkä me ollaan semmoinen tavallaan, voisi ajatella, että innoittajakin, koska meidänkin kautta on tullut tämmöisiä, että he haluavat perustaa oman joukkueensa, oman kaupunkiin.